Se on aika iso kivi. Aika iso kivi se on ja pitääpä vähän miettiä, että miten aletaan tuosta, mistä kohti aletaan porrailee. Mulla on tässä nyt tämä Pilteman SDS Max istukalla oleva kone. Ja siinä on nelileikkunen Tamon terä. Tämmönen, olisiko tuo noin 25 senttiä. Ei turhan pitkä tarvi olla, niin sillä saa enemmän tietenkin iskua sitten. Se ei huku tuohon poran terään tuo isku. Sitten mulla tulee sähkö tähän. Tuolla on aggregaatti. On kärrysä. Ja sitten mulla on täällä näitä 24 reijalle on niin 1, 2, 3, 4, 5 kivikiilaa. Sitten löytyy 16 reijalle löytyy kans 5. No, tuolla paketissa on 1. Ja sitten tietenkin kiiloja hakkaamista varten mulla on täällä moska. Ja sitten on taltta, että saa niitä lohkareita erilleen. Ja pienempiä teriä löytyy. Oliko täällä 16 millistä? 18 millinen on tuolla. Vai vissiin 16 nyt olekaan. Joo. Mutta pienempiä kiiloja ei nyt voi käyttää. Sitten täällä piti olla letkun pätkäkin täällä. Pitää käydä tuosta hakemassa, millä saa sitten sen porareja puhallettua. Porareja saa puhallettua sitten sitä kivipölystä pois. Täällähän mulla on tämä mun aggregaatti kärrysä ja siinä on tuo, kun se oli siellä tallissa mulla talliseinästä läpi tuo pakoputki, niin se nyt on tuossa paikalla. Ja tietenkin rautakanki, joka on kylläkin alumiinia. Ja saadaan sitten, jos on lohkareita, niin käänneltyä tuossa. Mutta ei mitään, niin mäpä alan porrailemaan reikiä tuolla. Elikkä joku 4 senttiä täältä voi jäädä vajaaksi tästä niinku tuosta kierteestä. Sen verran syvää pitää tehdä tuo. Tää on nyt kuuma tää terä. Niin tätä ei nyt kannata pistää mihinkään vesirapakkoon. Tää näkyy tuossa. Näkyy se olevan vielä eheä, että tämmönen nelileikkunen kestää. Se on vähän hittaampi työstämään kuin tuommoinen 2-leikkunen, vaikka Pilteman teräkin, mutta se menee sitten nopeammin hajalle.
Joo, kyllähän siihen railo tuli. Sen näköistä tavaraa. Kyllähän sitä tuo pahin kärki saatiin jo pois. Täällä olisi vielä halkea. Aha. On aika iso kivi kyllä. Se näkyy olevan, että siinä on syyt tuolla, niin jos tästä vielä haluaisi toisen rivin ottaa, niin mä voisin ottaa tänne johonkin. Tänne vielä rivi ja tuosta pitää sitten vielä ottaa. Jos saisi tämän lohkiamaan sitten. Joo, mulla tässä hommat jatkuu. Mulla oli tuolla pakissa tommonen Piltemän kaksileikkunen teräjosa. Mäpä näytän kuin vähän siinä on terää jäljellä. Siinä on noin vähän terää jäljellä tässä. Niin aika hyvin purree silti. Mäpä tuota viimeistä reikää tuosta ajan. Niin. Joo, painuu niinkö kusilumme, jos vertaa tuohon nelileikkuun. Pystyykö tuolla noilla 16 kiiloilla, pystyykö niillä 18 sen reikään tekemään? Mikä se? No se on kyllä totta se. Mutta jos niistä olisi vähän hyötyä tuota. No ne saa ne toisinaan. Voipa testaa nyt tätä 18, että miten se onnistuu ja muuta. Niin. Joo, ei tällä tehdä.
Tämä on niin paljon joutuimin tämmönen ohkainen terä. Niin, tietenkin se on selvä se. Se on kaksileikkunen. Niin. Siinä kun jonkun reijän kato, niin sehän voisi niin lekalla lähtisikö tuo koukka loppuun. No melkein. Mä oon tehnyt sillä lailla, että kivilaikalla vetänyt viintoja. Joo. Sitten kato, tällä piikkausterällä ajanut niihin trakkoihin. Joo. Ja lohkia. Tääkö olisi semmonen hyvä mutta mulla ei ole ollut nyt timaattilaikkaa. Joo. Se on niin loppuun ajettu. Joo, timanttilaikallahan ne menis kyllä. Meni. Kato siivuttaa. Niin, siivut. Mullakin on joskus ollut tuo timanttilaikkaa töistä aikana, kun näitä ei tule niitä barbecue-remontteja tehty. Joo. Joo. Ja pitääpä laittaa tuo välissä nauhoitus pois. Saapa nauhoitus käynnissä, joka tulee todistusääni. Niin. No niin, nyt mulla on siinä uudet reijät ja tuohon pikkunystyrään niin laittoin 18-sella. Näkyy passaavan tuo 18-nen terä tuolle. Onko tuo nyt 16 millin kiilo? Ja laitan pana puuttelle. Niin. Siitä saatiin nystyrä irti. Matalaksi. Sitten katsotaan mitä näille tapahtuu. Tämä kiila menee vielä. Nämä ei mene. Kävikö nyt niin, että kiilat jäi siihen, että ne pitää nyt rälläkällä vettää poikki? Ei mitään, mä porraan nyt tuolla 18-sella tänne lisää reikiä ja laitetaan lisää kiiloja.
Niin, mutta pitäähän se tuo aggregaatti ensin laittaa käyntiin, kun eihän täällä tukkaan tuo virta seinästä. No niin, nyt on vähän lisää kiiloja pistetty kehiin. Tästähän ei tiedä, vaikka tämä on peruskalliota, niin sitä ei tiedä mihin päin se olisi lähdössä halkiamaan tuosta. Nyt kuuluu semmonen ääni, että antoi myöten viime. Kuinka iso kappale sieltä olisi lähössä. Tässä pitäisi nyt olla semmonen rautakanki, minkä saisi tuonne, mikä mahtuisi tuonne. Sehän siinä heiluu jo. Ilmeisesti aika ison kappaleen on saamassa irti siitä. Joo, heitäpä rautakankia avuksi. Ihan kunnon järkälle sieltä lähtee. Otetaanpa tuosta
suora leikkauspunta. Sitä paljon jaksa ukko liikuttaa. Semmonen. Pitääkö se ruveta jeepillä kiskoon tuosta hivakkaa? Pitää pistää jeeppiin tuo. Hakia pitkä liina ja tämmöllä kyllä hinnausköysi pitäisi olla, niin tuolta katajapuskan takkais vetäisis tuomassa. No niin, tähän sattukin justi mönkiä kuski tulemaan paikalle, niin kokeillaan tuolla vinssillä vettää se pois tuosta. No niin. Joo, semmonen kraateri siihen jäi tuo. Kyllä se mönkiä jaksoi se hyvin vettä tuonne. Tämmönen kivenlätty. Siinähän tuli tuommoista tasaista pintaa, että periaatteessa voisi käyttää jossakin askelmana melkein. Tuosta ajattelin vielä ottaa pikkusen terävintä nokkaa pois. Onkin se varmaan olikin 18, niin pitää ollakin näille tuo terä. Mä muistan varmaan väärin, koska tuo on kyllä ihan sopiva tuo reikä noin. Mä luulen, että se on nyt tämä Siellä olisi jauhelijakästäkin pitää pottia, jos on äläkin. Niinkö? Niin. Joo. Niin. No, kiitos. Siellä olisi palaamissa puhuta, kun lähdet syömään. Joo. Jos mä yritän lappaa tämän vähän tuon mantu ensin. No lopetaan tuon. Niin täydennästi. Niin, mä pistän noita palasia sinne ja... Joo. Jos et halua johonkin kukkapurkin... En tarvitse. Joo. Pannaan tuon... Tämäkö siitä lähti? Siitä se lähti. Pitää mun se veti tuolla mönkiällä. Joo. Niin pitää se valametilla siitä. Niin, sitten joskus mikä tuota saa kenenkään haikata. Niin. Siihen se johonkin, ettei se siitä joku aja siihen. No, minäpä. Silloin saa ajaa koivuun tietysti. No niin, melkein. Pitää tonne koivujen väliin se nostaa vaan. Joo, pistetään monttua vähän täyteen.
tuossa pitäisi haeta. Irtomaat sinne takaisin. Joo, tämmönen kivenleikkausvideo oli ja tuo oli tosiaan jännä, että tuo kaksileikkunen rikkoontunut terä, 2.4, niin kuin hyvin se painuu, vaikka siinä ei ollut kuin se yksi nurkka tallella. Ja sekin on jännä välinen laji tuo porraaminen, että ehkä jos tuota porraisi, niin aloittaisi tuolla nelileikkusella, että sinne tulee hyvät lähöt. Saa sen reijän lähölle ja sitten olisi tuommoinen kaksileikkunen terä, millä porraisi sen lopun. Niin sillä saattaisi saada tehua tuohon porraukseen. Ja tietenkin tuo 2.4 kiila, niin se on aika iso. Tuo 18 on aika tehokas, en mä sitten tiedä. Mutta hyvä olla noita kiiloja sillä niin kuin kymmenkunta ainakin. Kiitoksia katselusta. No niin, siinä on nyt tää lopputulos, kun se on viimeistelty. Siihen jäi pieni nokka jäi vielä, mutta katsotaan, jos se sieltä päätä nostaa, niin käydään sitten kiilaamassa. Mutta huomattavasti parempi on kuitenkin.